Oppitunti 1. Sammuttaminen työstä. Mikä on tapa, jolla suljet pois työstä? Tykkään kävellä lyhyen kävelyn jälkeen tehtäväni. Kuulostaa virkistävältä. Kävely voi auttaa puhdistamaan mielesi. Kyllä, raikas ilma antaa minulle mahdollisuuden nollata ja rentoutua. Luen usein kirjaa paetakseni työajatuksia. Lukeminen on erinomainen tapa uppoutua toiseen maailmaan. Se auttaa minua rentoutumaan suuresti. Onko sinulla suosikkigenre? Nautin fantasiaromaaneista. Ne antavat mielikuvitukseni vaeltaa. Kuulostaa hauskalta. Sammuttaminen on välttämätöntä terveellisen työ- ja yksityiselämän tasapainon kannalta. Oppitunti 2. Ikimuistoiset auringonlaskut. Mikä on paikka, jota suosittelisit ikimuistoiseen auringonlaskuun? Suosittelen katsomaan auringonlaskua rannalla. Värit ovat henkeäsalpaavia. Kuulostaa kauniilta. Oletko nähnyt auringonlaskua siellä viime aikoina? Kyllä. Vaaleanpunaiset ja oranssit sävyt olivat upeita. Se oli maagista. Kuvittelen, että aaltojen ääni tekee siitä vieläkin erikoisemman. Ehdottomasti. Luonto lisää hetken kauneutta. Mitkä muut paikat luulet tarjoavan ikimuistoisia auringonlaskuja? Vuoret tarjoavat myös upeat näkymät. Kyllä, ne voivat olla myös upeita. Auringonlaskujen tallentaminen luo pysyviä muistoja. Oppitunti 3. Lapsuuden kesäruoat. Mikä on ruoka, jonka yhdistät aina lapsuuden kesään? Yhdistän vesimelonin kesään. Se on virkistävä ja makea. Se on täydellinen valinta. Vesimeloni on kesäklassikko. Kyllä, muistan syöneeni sitä piknikillä perheeni kanssa. Nämä muistot tekevät ruoasta entistä erikoisemman. Ajattelen jäätelöä. Jäätelö on ihana herkku. Mitä makuja pidät parempana? Rakastan suklaakeksitaikinaa. Se tuo mieleen iloisia muistoja. Nuo maut ovat nostalgisia. Ruoka voi yhdistää meidät menneisyyteen. Ehdottomasti. Kesäruuat muistuttavat meitä hienoista ajoista ja ilosta. Oppitunti 4. Henkilökohtaiset retriitit. Mikä on paikka, joka saa sinut tuntemaan ylpeyttä kasvustasi? Olen ylpeä, kun käyn vanhassa yliopistossani. Se kuulostaa merkittävältä. Miten se heijastaa kasvuasi? Se muistuttaa minua kovasta työstäni ja saavutuksistani. Yliopistot muokkaavat tulevaisuuttamme. Käytätkö usein? Yritän palata muutaman vuoden välein. Muistot ovat arvokkaita. Ymmärrän sen. Samoin tunnen lapsuuden kodistani. Kodissa on monia muistoja, jotka muokkaavat sitä, kuka olemme tänään. Kyllä, näissä paikoissa vierailu auttaa meitä arvostamaan matkaamme. Oppitunti 5. Lupa aloittaa alusta. Mikä on pieni tapa, jolla annat itsellesi luvan aloittaa alusta? Kirjoitan tunteeni muistiin ja asetan uusia aikomuksia. Kuulostaa terapeuttiselta. Miten se auttaa? Se tyhjentää mieleni, jolloin voin nollata näkökulmani. Pidän usein lyhyen tauon pohtiakseni tavoitteitani. Heijastus voi tarjota selkeyttä ja suuntaa.
Kyllä. Ajattelemisen ottaminen voi johtaa parempiin päätöksiin. Ehdottomasti. Uudelleen aloittaminen voi avata uusia ovia. Olen samaa mieltä. Se on tärkeä osa henkilökohtaista kasvua. Oppitunti 6. Kiitollisuuden harjoittaminen. Mikä on kysymys, jonka kysyt oppiaksesi, mistä joku on tänään kiitollisin? Kysyn usein, mikä on yksi asia, joka sai sinut hymyilemään tänään? Se on ihana kysymys. Se kannustaa positiivisuuteen. Kyllä, iloon keskittyminen voi kirkastaa jonkun päivää. Oletko huomannut mielenkiintoisia vastauksia kysyessäsi? Monet ihmiset mainitsevat yksinkertaisia asioita, kuten mukavan keskustelun. Niillä hetkillä on merkitystä. Kiitollisuus edistää onnellisuutta. Nimenomaan. Pitäisi aina arvostaa pieniä asioita. Olen täysin samaa mieltä. Kiitollisuus voi muuttaa ajattelutapaamme. Oppitunti 7. Kauneuden havaitseminen tavallisina päivinä. Mikä on pieni tapa, joka auttaa sinua huomaamaan kauneuden tavallisina päivinä? Käytän hetken joka päivä tarkkaillakseni ympäristöäni. Kuulostaa virkistävältä. Mitä yleensä huomaat? Huomaan pieniä yksityiskohtia, kuten kukkia tai taivasta. Nämä yksinkertaiset hetket voivat olla erittäin kohottavia. Kyllä. Se muistuttaa minua arvostamasta elämän pieniä lahjoja. Otan usein kuvia kauniista hetkistä vangittaakseni ne. Se on ihana tapa muistaa kauneus. Ehdottomasti, meidän on juhlittava tavallista. Oppitunti 8. Tutki uteliaisuudella. Mikä on paikka, johon haluat pian tutkia uudella uteliaisuudella? Haluan käydä paikallisessa kasvitieteellisessä puutarhassa. Kuulostaa kiehtovalta. Mikä vetää sinut siihen paikkaan? Minua kiehtovat erilaiset kasvit ja niiden ekosysteemit. Luonto voi opettaa meille niin paljon. Oletko käynyt muissa puutarhoissa? Kyllä, kävin puutarhassa toisessa kaupungissa. Lajike oli hämmästyttävä. Jokaisella puutarhalla on ainutlaatuinen viehätys. Haluaisin liittyä sinuun. Se olisi hauskaa. Yhdessä tutkiminen voi johtaa uusiin löytöihin. Olen samaa mieltä. Luonnolla on aina jotain uutta tarjottavaa. Oppitunti 9. Mieleenpainuvien kappaleiden löytäminen. Mikä on äskettäin löytämäsi kappale, joka tarttui sinuun? Löysin äskettäin kappaleen nimeltä Rise Up. Se on hyvin inspiroivaa. Se kuulostaa kohottavalta. Entä kappale resonoi kanssasi? Sanoitukset kannustavat sitkeyttä. Ne muistuttavat minua jatkamaan. Ymmärrän. Musiikilla voi olla voimakas vaikutus tunteisiimme. Ehdottomasti. Oletko löytänyt kappaleita, joista pidät viime aikoina? Kyllä, löysin hyvät värähtelyt. Se kohottaa aina mielialaani. Se on klassikko. Musiikilla on tapa kuljettaa meitä. Todellakin. Se luo muistoja ja tunteita, jotka pysyvät kanssamme. Oppitunti 10. Juhlitaan vaikeita viikkoja. Mikä on tapa, jolla juhlit vaikean viikon selviytymistä?
Tykkään hemmotella itseäni elokuvaillalla kotona. Kuulostaa rentouttavalta. Minkä tyylilajin katsot mieluummin? Nautin komedioista. Ne auttavat minua rentoutumaan ja nauramaan. Nauru on loistava tapa lievittää stressiä. Valmistan yleensä mukavan aterian. Ruoanlaitto voi olla terapeuttista. Mitä ruokia nautit tekemisestä? Valmistan usein pastaa. Se on suosikki lohturuokani. Lohtoruoka on parasta pitkän viikon jälkeen. Mitä yleensä yhdistät sen kanssa? Rakastan valkosipulileipää kyljessä. Se tekee siitä vielä paremman. Oppitunti 11. Elämäntuntien opettaminen. Mikä on yksi asia, jonka haluaisit opettaa lapselle elämästä? Opettaisin heille ystävällisyyden arvon. Se on välttämätöntä. Se on hieno oppitunti. Miten luulet heidän ymmärtävän sen? Kannustan heitä auttamaan muita apua tarvitsevia. Toisten auttaminen luo empatiaa, se osoittaa tekojemme vaikutuksen. Kyllä. Uskon, että pienet ystävällisyyden teot voivat muuttaa maailmaa. Olen täysin samaa mieltä. Mitkä muut opetukset ovat mielestäsi tärkeitä? Opettaisin heitä myös olemaan uteliaita ja esittämään kysymyksiä. Uteliaisuus johtaa oppimiseen ja kasvuun. Se on elintärkeää kehitykselle. Oppitunti 12. Tuoksu ja mieliala. Mikä on tuoksu, joka saa sinut heti hyvälle tuulelle? Tuoreen kahvin tuoksu saa minut aina hymyilemään. Kahvilla on lohdullinen tuoksu. Nautitko sen juomisesta? Kyllä, nautin kupin joka aamu. Se aloittaa päiväni oikein. Nautin juuri leikatun ruohon tuoksusta. Se muistuttaa minua kesästä. Se on virkistävää. Kesällä on tapa luoda iloisia muistoja. Nimenomaan! Tuoksut voivat laukaista voimakkaita tunteita ja muistoja. Kyllä, ne yhdistävät meidät hetkiin elämässämme. Hyvä tuoksu voi parantaa päivämme ja parantaa mielialaa. Oppitunti 13. Pienet ylellisyydet. Mikä on pieni ylellisyys, josta nautit, joka tuntuu hemmottelevalta, mutta edulliselta? Rakastan pitkiä kylpyjä eteeristen öljyjen kanssa. Se on minun herkkuni. Kuulostaa ihanalta. Mitä tuoksuja haluat lisätä? Valitsen usein laventelin tai eukalyptuksen. Ne ovat hyvin rauhoittavia. Nämä tuoksut voivat luoda rentouttavan ilmapiirin. Nautin tuoksukynttilöistä. Kynttilät lisäävät lämpöä ja mukavuutta tilaan. Onko sinulla suosikkituoksu? Rakastan vaniljaa. Se tuntuu aina viihtyisältä ja kutsuvalta. Tämä on klassinen valinta. Pienet ylellisyydet voivat kirkastaa päiviämme. Todellakin, ne muistuttavat meitä nauttimaan elämän yksinkertaisista nautinnoista. Oppitunti 14. Avautuminen muille. Mikä on kysymys, jonka esität auttaaksesi jotakuta avautumaan sinulle? Kysyn usein, mikä on jotain, joka sai sinut hymyilemään viime aikoina? Se on hieno kysymys. Se kannustaa positiiviseen jakamiseen. Kyllä, onnellisiin hetkiin keskittyminen luo lämpimän tilan.
Löydätkö joustavuutta heidän vastauksissaan? Ehdottomasti. Se herättää syvempiä keskusteluja elämänkokemuksista. Haluan kysyä, mikä on ollut suurin haasteesi viime aikoina? Se auttaa heitä jakamaan tärkeitä tunteita. Miten he reagoivat? He arvostavat usein jotakuta, joka haluaa kuunnella. Oppitunti 15. Luovuuden pitäminen virtaavana. Mikä on pieni asia, jonka teet pitääksesi luovuutesi virtaavana? Kirjoitan päiväkirjaan joka aamu. Se auttaa puhdistamaan mieleni. Se on hieno käytäntö, kuinka se herättää luovuuttasi. Kirjoittaminen paljastaa uusia ideoita ja ajatuksia. Tykkään piirtää muistikirjaani, se antaa mielikuvitukseni laajentua. Luonnos on loistava tapa ilmaista luovuutta visuaalisesti. Kyllä, käteni liikuttaminen auttaa minua ajattelemaan toisin. Taiteeseen osallistuminen avaa mielemme inspiraatiolle. Ehdottomasti. Luovuus kukoistaa, kun vaalimme sitä päivittäin. Oppitunti 16. Merkityksellisiä tiematkamuistoja. Mikä on muisto tiematkasta, joka muutti matkustustasi? Muistan matkan Grand Canyonille. Se oli henkeä salpaava. Kuulostaa jännittävältä. Mikä teki siitä niin vaikuttavan? Otimme odottamattomia kiertoteitä ja löysimme piilotettuja helmiä matkan varrella. Suunnittelemattomat seikkailut voivat johtaa parhaisiin muistoihin. Mitä löysit? Löysimme pienen ruokailijan, jossa oli paras piirakka, jonka olen koskaan maistanut. Kuulostaa ihastuttavalta. Muuttiko se lähestymistapaa matkustamiseen? Kyllä, nyt omaksun spontaaniutta enemmän. Se tekee matkoista ikimuistoisemmat. Olen samaa mieltä. Jotkut parhaista hetkistä tulevat suunnittelemattomista kokemuksista. Oppitunti 17. Aamujen juhliminen. Mikä on tapa, jolla saat aamut tuntumaan joskus juhlallisilta? Haluan valmistaa erityisen aamiaisen viikonloppuisin, kuten pannukakkuja. Kuulostaa herkulliselta. Mistä täytteistä nautit? Rakastan tuoreita hedelmiä ja vaahterasiirappia. Se tuntuu herkulta. Pannukakut voivat varmasti kirkastaa aamua. Nautin smoothien tekemisestä. Smoothiet ovat virkistäviä. Ne tarjoavat suuren energian lisäyksen. Kyllä, päivän aloittaminen ravitsevalla aterialla on tärkeää. Se on. Pienten hetkien juhliminen voi parantaa mielialaamme. Ehdottomasti. Jokainen pieni ilo edistää positiivista ajattelutapaa. Oppitunti 18. Pienten tavoitteiden asettaminen. Mikä on pieni tavoite, jonka asetat itsellesi joka kuukausi? Tavoitteenani on lukea vähintään 2 kirjaa kuukaudessa. Se on hieno tavoite. Miten valitset kirjat? Valitsen sekoituksen genrejä, fiktiosta itseapuun. Se pitää sen mielenkiintoisena. Keskityn ruoanlaittotaitojeni parantamiseen. Kuulostaa palkitsevalta. Oletko kokeillut uusia reseptejä? Kyllä, tein kotitekoista pastaa viime viikolla. Se oli haastavaa, mutta hauskaa. Ruoanlaitto voi olla luova ulostulo. Ihailen omistautumisesi. Kiitos.
Pienten tavoitteiden asettaminen auttaa seuraamaan edistymistä. Oppitunti 19. Mukava ruoka. Mikä on mukavuusruoka, jonka valmistat, kun haluat tuntea olosi hoidetuksi? Rakastan tehdä kanakeittoa. Se muistuttaa minua lapsuudestani. Kuulostaa lohdulliselta. Mikä tekee siitä erityisen sinulle? Isoäidilläni oli tapana tehdä sen, kun tunsin oloni huonoksi. Nämä muistot voivat tuoda lämpöä. Mitä ainesosia käytät? Käytän makuun tuoreita vihanneksia ja yrttejä. Tuoreilla raaka-aineilla on aina merkitystä. Nautin perunamuusin tekemisestä. Perunamuusia on ihastuttavaa. Ne sopivat erinomaisesti viihtyisiin iltoihin. Kyllä. Mukava ruokalla on tapa saada meidät tuntemaan itsemme rakastetuksi. Oppitunti 20. Toistuvat neuvot. Mikä on neuvo, jonka huomaat toistavasi muille? Pyydän usein ihmisiä omaksumaan ainutlaatuisuutensa. Se on arvokas neuvo. Miksi se on mielestäsi tärkeää? Ainutlaatuisuuden omaksuminen lisää luottamusta ja aitoutta. Olen samaa mieltä. Muistutan ihmisiä siitä, että epäonnistuminen on osa menestystä. Kyllä, epäonnistuminen opettaa meille tärkeitä oppitunteja. Opimme ja kasvamme siitä. Kestävyyden kannustaminen voi innostaa muita jatkamaan eteenpäin. Ehdottomasti. Pienillä viisaussanoilla voi olla pysyviä vaikutuksia. On tyydyttävää jakaa neuvoja, jotka voivat auttaa muita menestymään. Oppitunti 21. Rauhallisuuden äänet. Mikä on ääni, joka saa sinut tuntemaan olosi välittömästi rauhalliseksi? Rakastan sateen ääntä, joka putoaa katolle. Se on rauhoittavaa. Se luo rauhallisen ilmapiirin. Joo, se saa minut tuntemaan oloni kodikkaaksi ja rennoksi. Entä sinä? Minusta aaltojen kaatumisen ääni rauhoittaa. Valtamerellä on tapa virkistää mieltä. Nimenomaan. Luonnon äänet voivat olla hyvin terapeuttisia. Ne kuljettavat meidät rauhallisempaan mielentilaan. Ehdottomasti, luonnon äänet voivat auttaa vähentämään stressiä. Oppitunti 22. Tarkoitukselliset aloitukset. Mikä on pieni rituaali, jolla aloitat päiväsi tarkoituksella? Harjoittelen kiitollisuutta joka aamu kirjoittamalla päiväkirjaan. Se on ihana tapa. Miten se muokkaa päivääsi? Se antaa positiivisen sävyn ja keskittää ajatuksiani. Tykkään meditoida 10 minuuttia heräämisen jälkeen. Meditaatio on loistava tapa puhdistaa mieli. Kyllä, se auttaa minua sovittamaan aikomukseni päivälle. Pienet rituaalit voivat luoda tarkoituksen tunteen. Todellakin, tarkoituksellinen aloittaminen johtaa tietoisempaan elämään. Oppitunti 23. Elinvoimaisuuden paikat. Mikä on paikka luonnossa, joka saa sinut tuntemaan olosi elävämmäksi? Tunnen olevani elävin vehreässä metsässä. Energia on uskomatonta. Kuulostaa lumoavalta. Mitä rakastat metsissä? Ilman raikkaus ja kaunis vehreys virkistävät minua. Ymmärrän. Tunnen niin lähellä vuoristovirtaa.
Vesi luonnossa voi olla elvyttävää. Mitä teet siellä? Nautin kävelystä polkua pitkin ja kuunnella vettä. Sen täytyy olla rauhallista. Luonnolla on voimakas vaikutus henkeemme. Kyllä, ulkona oleminen tuo vapauden tunteen. Oppitunti 24. Ponnistelujen juhliminen. Mikä on pieni tapa juhlia, jota yrität, vaikka se olisi vaikeaa? Otan hetken aikaa pohtiakseni ponnistelujani ja arvostan niitä. Se on kiitettävä käytäntö. Heijastus voi olla erittäin voimakas. Kyllä, sen avulla voin tunnustaa edistymiseni, vaikka kuinka pieni. Ihailen tätä lähestymistapaa. Palkitsen itseni hauskalla toiminnalla. Millaisen toiminnan valitset? Tykkään katsella elokuvaa tai mennä pyöräretkelle. Nämä kuulostavat loistavilta tavoilta rentoutua. Ponnistelujen juhliminen on tärkeää. Ehdottomasti. Taisteluidemme tunnustaminen auttaa meitä pysymään motivoituneina. Oppitunti 25. Ilon löytäminen. Mikä on kysymys, jonka kysyt oppiaksesi jonkun suurimmasta ilon lähteestä? Kysyn usein, mikä tuo sinulle eniten onnea elämässä? Se on harkittu kysymys. Miksi se on mielestäsi tärkeää? Se paljastaa, mitä ihmiset vaalivat ja arvostavat eniten. Oletko saanut mielenkiintoisia vastauksia tähän kysymykseen? Kyllä, monet ihmiset löytävät iloa yhteyksistä perheen ja ystävien kanssa. Ymmärrän sen. Suhteet tuovat usein onnellisuutta. Ehdottomasti. Ilosta keskusteleminen voi syventää ymmärrystämme toisistamme. Kyllä. Se rohkaisee meitä arvostamaan elämän pieniä siunauksia. Oppitunti 26. Hyödyllisiä keittiövälineitä. Mikä on pieni keittiölaite, jonka pidät yllättävän hyödyllisenä? Mielestäni valkosipulipuristin on erittäin hyödyllinen. Se säästää niin paljon aikaa. Se on loistava valinta. Pilkon valkosipulia usein käsin. Pilkkominen voi olla tylsää. Puristin tekee siitä helppoa ja nopeaa. Olen samaa mieltä. Käytätkö sitä usein ruoan laitossa? Kyllä, käytän sitä moniin resepteihin, jotka vaativat valkosipulia. Valkosipuli lisää niin paljon makua. Mikä on suosikki valkosipuliruokasi? Rakastan tehdä valkosipulivoi katkarapuja. Se on herkullista. Kuulostaa houkuttelevalta. Pitäisi ehkä kokeilla tätä reseptiä. Oppitunti 27. Sotkuisten päivien hallinta. Millä tavalla saat sotkuiset päivät tuntumaan hallittavilta? Luon yksinkertaisen tehtäväluettelon tehtävien priorisoimiseksi. Kuulostaa tehokkaalta. Miten se auttaa sinua? Sen avulla voin keskittyä yhteen tehtävään kerrallaan. Ymmärrän. Pidän usein taukoja pysähtyäkseni ja hengittääkseni. Taukojen pitäminen voi puhdistaa mielesi. Se on tärkeää. Kyllä. Minusta on myös hyödyllistä muuttaa ympäristöäni. Se on hieno idea. Uusi asetus voi inspiroida tuoretta energiaa. Ehdottomasti. Kaaoksen hallinta auttaa ylläpitämään tasapainoa.
Oppitunti 28. Lomatuoksut. Mikä on haju, joka muistuttaa sinua tietystä lomasta? Kanelin tuoksu muistuttaa minua aina joulusta. Se on ihana tuoksu. Se tuo mieleen lämpimiä muistoja. Kyllä, muistan leivonneen keksejä perheeni kanssa. Leivonta luo niin iloisia hetkiä. Leipaatko vielä lomien aikana? Ehdottomasti. Rakastan tehdä kanelirullia joka vuosi. Ne kuulostavat herkullisilta. Mitä muita tuoksuja yhdistät lomiin? Rakastan myös männyn tuoksua joulukuusesta. Luonnolla on tapa parantaa lomatunnelmaa. Oppitunti 29. Rohkeuden teot. Mikä on ottamasi pieni rohkeus, joka kannatti? Puhuin luokkani edessä jakaakseni ajatuksiani. Se on rohkeaa. Miltä se tuntui? Tunsin oloni hermostuneeksi, mutta ylpeäksi jälkeenpäin. Se oli palkitsevaa. Voi samaistua. Jaoin kerran taidettani galleriassa. Kuulostaa jännittävältä. Oliko pelottavaa esitellä työtäsi? Kyllä, mutta ystävien tuki helpotti sitä. Tuella voi olla valtava ero riskien ottamisessa. Nimenomaan. Pienet rohkeuden teot voivat johtaa suuriin mahdollisuuksiin. Oppitunti 30. Harrastukset ilmaisille lauantaille. Mikä on harrastus, jonka aloitat, jos sinulla olisi vapaa lauantai joka viikko? Haluaisin oppia keramiikkaa. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Mikä vetää sinut keramiikkaan? Minusta on terapeuttista luoda jotain käsilläni. Ymmärrän. Taiteen tekemisessä on tyytyväisyyttä. Kyllä, olen aina ihaillut käsin tehtyä keramiikkaa. Liittyisin sinuun. Haluan oppia kitaraa. Se olisi hauskaa. Musiikki voi olla ihana ilmaisumuoto. Voisimme jakaa edistymisemme keskenämme. Oppitunti 31. Välipala illalliselle. Mikä on välipala, jonka voisit syödä illalliseksi ja olla iloinen siitä? Voisin syödä ison kulhon popcornia. Se on suosikki välipalani. Popcorn on mahtavaa. Lisätätkö täyteaineita? Rakastan lisätä sulatettua voita ja ripottele suolaa. Kuulostaa herkulliselta. Nautin juustolautasesta illallisena välipalana. Juusto ja keksejä muodostavat ihastuttavan yhdistelmän. Ehdottomasti. Välipalat voivat olla lohduttavia ja hauskoja. Joo, ne voivat luoda rennon ruokailukokemuksen. Joskus yksinkertaiset ateriat voivat tuoda eniten iloa. Oppitunti 32. Lepo ilman syyllisyyttä. Mikä on yksinkertainen käytäntö, joka auttaa sinua lepäämään ilman syyllisyyttä? Ajoitan oman aikani viikolleni. Se on fiksu idea. Miten se auttaa sinua? Se antaa minulle luvan rentoutua ja ladata. Ymmärrän. Tykkään lukea tai kävellä tuona aikana. Lukeminen on ihanaa todellisuuden pakenemiseen. Kyllä. Se auttaa mieltä rentoutumaan. Asetatko tietyn päivän?
Valitsen yleensä sunnuntai-iltapäivät itsehoitoon. Kuulostaa täydelliseltä. Lepo on välttämätöntä hyvinvoinnin kannalta. Oppitunti 33. Inspiroiva arkkitehtuuri. Missä paikassa käyt, kun haluat inspiroitua arkkitehtuurista? Rakastan käydä taidemuseoissa. Niiden mallit ovat usein henkeäsalpaavia. Kuulostaa kiehtovalta. Mitä museota suosittelette? Suosittelen Guggenheimia. Rakennus itsessään on mestariteos. Olen aina halunnut käydä siellä. Mitä muuta pidät inspiroivana? Nautin myös kävelystä historiallisten kaupunginosien läpi. Vanhat rakennukset kertovat monia tarinoita. He kantavat historiaa muuriensa sisällä. Kyllä. Käsityötaitoa on ihailtavaa. Arkkitehtoninen kauneus voi herättää luovuutta ja inspiraatiota. Oppitunti 34. Arvostuksen osoittaminen. Mikä on tapa osoittaa arvostusta jollekulle ilman sanoja? Keitän usein heidän suosikkiateriansa yllätyksenä. Se on huomaavainen ele. Ruoka voi ilmaista niin paljon rakkautta. Kyllä. Ruoanlaitto jollekulle osoittaa, että välität heidän onnellisuudestaan. Haluan antaa pieniä lahjoja, jotka muistuttavat minua niistä. Se on hieno idea. Henkilökohtaiset lahjat ovat hyvin erityisiä. Nimenomaan. Se osoittaa, että kiinnität huomiota heidän mieltymyksiinsä. Pienet teot voivat välittää syviä arvostuksen tunteita. Kyllä. Toimet voivat joskus puhua äänekkäämmin kuin sanat. Oppitunti 35. Juhlatilojen luominen. Mikä on pieni asia, jonka teet saadaksesi kotisi tuntumaan juhlalliselta? Tykkään sytyttää kynttilöitä ja soittaa iloista musiikkia. Kuulostaa ihanalta. Miten se muuttaa ilmapiiriä? Se luo lämpimän ja kutsuvan ympäristön. Musiikki voi nostaa minkä hetken tahansa. Onko sinulla suosikkikappale? Kyllä. Rakastan pirteitä kappaleita, jotka kohottavat mielialaani. Nautin siitä, että huoneessa on tuoreita kukkia. Kukat tuovat iloa ja väriä mihin tahansa tilaan. Ehdottomasti. Yksinkertaiset kosketukset voivat muuttaa tavallisen päivän juhlaksi.